Jaha. Pahkala. Mitä? Mitä? Älä on noin negatiivinen. Mikä? En mä nyt positiivinen. Meinasitko nypätä moottorin pois? No joo, jos on vähän jotenkin tavatonta, että tämä ajamalla tullut tähän auto. Joo. Sitten tuota niin, no monesti kun on tullut ajamalla. Ei kolme. On tullut ajamalla, mutta ehjällä moottorilla. Niin. Ja tuota niin, siis täysin ehjällä moottorilla. Nyt me otetaan se pois ja puretaan. Pois ja puretaan. Niin, että mikä se on ihan loogista. No, herättää jonkun verran kysymyksiä. Herättää. Kato, siellä tulee mustaa jäätä. Miksi sitä tuli noin vähän? No kun tää on roppuun. Sudar. Passa kun. Tak. Onko vähän? Rupee olemaan vähän international. Ja international svenska. Mitkä tässä on lattialla? Pöytä, taso on pintapellis. Miltähän tuo näyttää, kun sen asentaa tuohon? Mä veikkaan, että aika. Kattokaa tästä näin. Mainoskatko. Suomen kuljetustilaukset. SKT.fi. Tämähän on aina halvin. Joo. Hinta tulee heti. Sun ei tarvi rekisteröityä. SKT poimii sieltä monista toimijoista sen halvimman. Aina löytyy halvempi. Joo. Eli SKT.fi. Laita noutopaikka. Laita täältä 67 Kustaa Kokkola Linnusperästä. Asiakas tilannut 6 pönttöä peräöljyä. Meidän tuota niin kanta-asiakas Saukko Pär. Ja määräpaikka olisi Itsenäisyyskatu 7-33-100 Tampere. Yksi kolli. Kollille painoo 80 kiloa. Se on peräöljyn suurkuluttaja. Teholavalla laitetaan menemään, kollin korkeus 70 senttiä. Ja se kertoo hinnan tässä. Paljonko se on? 75 euroa. Ja lähtisitkö viemään Ritterillä? En vie Tampereella 75 eurolla. Se on aika kiva. Joo, jatka tilausta, en tiedä jatkaanko. Mutta tällä tavoin, skt.fi, sieltä niin saatte tilauksen. Kuljetuksille helppoa, yksinkertaista ja halpaa ja hinta tulee heti. Käy tsekkaa. Kiitos. Oliko minkälainen työtapa? RST Steel. Se on niin rohtere. Joni sanoo, että kerrankin näkee oman kädenjäljen. Se on aika siistiä. Sitten itse laittaa jollakin popniitellä tuon ruumipiikki. Niin popniitellä? Joo. Semmoset, ei liian isot. Eikö alumiinisellä popniitellä? Joo. Joku 2 millisekuntia ehkä. Yksi olisi sitten hitsais. Niin kuin vetäis saumaa ympäri. Tuohan nyt periaatteessa ei kuulu tuohon sillä lailla. Niin kuin ruuvipenkki. Niin, siis tuo ei ole mikään pänttäyspenkki. Se on tarkoitus tuohon selän taakse huoneeseen tulla. Niin tuonne. Niin. Kuitteko jälleen, kun sä saa vähän ollut kaikkea muutakin? Se ei mitään järkeä. Ei, sitten jotain muutakin. Oli nää vielä nuoret miehty, niillä ei ole muuta elämää. Sun mielestä. Eikö? Se on sanonut itse. KTP:stä tuntiin, ne pääsi kotiin viikolla miehestä, että olisiko jotain illalla. Pojat ottaa moottorin pois. Sitten meillä olisi tuolla malli- ja jokamiesluokkamoottori. Joo, se on se protomoottori. Protomoottori. Siellä on ne timanttipäällysten tapit ja ilman helaa olevat veivit. Ja kyllä. Ensi viikon keskiviikko. Joo, vielä tuo! Kahto, niin, no niin. Ei pahasti mennä. Meillä on tuolla tuolla aina mielenkiintoinen. Ling long, hyvä. Ling long. Hyvä pito. Ling long. Joo, pitää tuota... Niin se oli sun mielestä ihan ok? Ei, se oli... Se oli niinkö mind-blowing. Oliko? No oli, koska mä en odottanut sitä ihan kauheeta. Okei. Okay. Sailonilla on ajanut. Joo. Mun mielestä se on höntsärengas Sailonen. Okei. Okay. Westlake, sekin on aika höntsärengas. Joo. Siinä missä kutraitit ja muuta. Extreme on kilparengas. Joo. Valino on kilparengas. Puhun nyt renkaista, joita olen kokeillut. Joo. Sitten Link Long. Niin mä ajattelin, että ihan varmaan hyvä höntsärengas. Mä olin vaan, what? Joo. Yksysin paineella.
Siis alusta loppuun tasainen pito. Mun mielestä Extreme on puolen välin jälkeen ja sitten se menee oikein kuumaksi, niin se menee liukkaaksi se pyörä. Niin me on nyt meininki käydä vähän niinku kokeilemaan tuota. Joo. Link long. Tämmönen veikkaus on, että tuolla härmässä tarvii vähän pitoa. Veikka, hei. Tarvii. Mä epäilen sitä kyllä. Tarvii paljon. Se, että tuota, niin mikille ikä on meidän pyörävalinta sinne, niin en osaa sanoa. Se voi olla Extremekin, koska sitä meillä on. Joo. Se, että onko Extremessä parempi pito kuin Linglongissa, niin en osaa sanoa. Niin. Hämmentävää. Joo. Mun mielestä. Mun mielestä pitäisi olla päivän selvä, että Extremessä on parempi pito. Niin. Mutta mä en tiedä oikein. Koska yksi ysin paine laitettiin kaatebiilissä. Me ostettiin tuommoiset sieltä ja yksi ysin laittoi se Eurobusterin kaveri painetta. Ja että käy kokeilee, että tuolla painella porukka on tykännyt ajaa sillä. Mm. Kävin kokeilemassa ja olin huomattavan hämmästynyt. Tulin entry 40 kilometriä tunnissa liian hiljaa. Mä että häh? Yksysin paineella Linglong. Se oli kyllä mukava yllätys. Oli erittäin mukava. Ja sitten se, että Extreme oli vetoja vähän päälle, niin ne oli loppu laatepilissä. Niinkö? Juu, mä niin kolme vetoa nuilla ja sinne jäi vielä pintaa. Ja ihan tasan samanlainen veto oli ensimmäinen ja toinen ja kolmas niin pidollisesti. Hei. Extreme on aina se, että eka veto on hyvä pito ja sitten onkin vähän inalliukkaampi. Täällä ollaan edetty jo tähän vaiheeseen. Joo. Tää on joka mies luokan moottori. On. Mikä on pläni? Äsken oli puhe höntsämoottorista, niin mikä on? Ei, tää on protomoottori. Protomoottori? Joo. Missä mielessä? Testataan uusia asioita. Mitä? Come, check this out. Okei. Okay. Onko nyt tämän väristä männäntappia? Väristä? Niin. Tässä on ollut semmoinen. Näytä tuonne valoon päin vähän. Joo. Siis se on musta. Mikä siinä on? Siinä on DLC-pinnoite. Okei. Se on erittäin kova pienellä kitkakertoimella. Hiilipitoinen, eli tämä ei ole ollenkaan sähköä tämä pinta. Kertokanki. Malli ja Black Smoke. Joo. Jossa ei ole helaa. Okei. Se on hoonattu mittaan. Joo. Sitten sinne menee tämmönen tappi. Katsotaan kestääkö. Tätä ei oo. Varmasti joku kommentoija siltä tietää, mutta sanotaanko näin, että ei oo kuinka paljon testattu tämmöistä systeemiä. Täällä ei oo nyt ollenkaan laakeri puslaa tällä välissä, joka on alumiinipronssia yleensä, vaan meillä on terästä vasten. Tämä on nyt hirveän kovaksi pinnoitettu tämä. Ja elikkä siinä on kovuusero, niin silloin se ei pitäisi leikata niin herkästi. Mm. Sitten vielä öljy voitelemaan, niin kassutaan kestääkö. Katsotaan. Ja sitten, että miksi näin tehdään? Mä oon tässä Paavolle joutunut aamun kertoa sitä, kun se ei oo yhtään ymmärtänyt näitä mun juttuja, että mitä mä niinku oikein tolskaan. Mitä sä oot sekoilet niin, täällä? Kirjaimellisesti sekoilet. En tiedä mitä Teemu on sekoillut, kun sä olet tämmöntä teippiä tuohon, niin meillä ei syty valot täällä. Joo. Oho, tulipa. Jaa, Jukko, hän saa tuohon. Jaa, mä nostin tänne sen pois. Niin kuin on ollut puhetta. Tässä meidän moottorissa ja hieman raskaalla käytöllä. Joo. Niin, hieman. Tässä on se varamoottori, jolla laitettiin 5 päivää ja pojat lähti. Mä sanoin, että sillä ei pidä lähteä enää mihinkään ja pojat halusivat lähteä Ruotsiin testaamaan. Niin sitten mä sanoin, että no menkää sitten sillä moottorilla, että joo. Silloin päivät luetut. Joo. Niin miten se näkyy? Tämä reuna. Eli tämä pusla on lähtenyt lysmääntymään tästä. Eli tämä mitta levenee. Tämä niin lyttääntyy, niin tämä turpoo sivuille päin tämä pusla. Mm. Sitten tämä pusla on ottanut jo männässä hieronut sen kylkeen, niin tämä on kiillottunut tämä. Joo. Eli tämä pusla ei meillä kestä täällä. Se sekä kuluu, että myös se paine on niin kova, että se lysmääntyy. Ja tämä lähtee turpoamaan tältä välistä pois. Ja sitten kun se aikansa
tämä hela pyörähtää täällä. Mm-hmm. Aikansa, kun se pyörii siinä, niin ei ole oikein toleranssissa enää. Ei ole toleranssissa. Se on monesti tota, sit tulee se kuparin väri näkyviin täältä. Mm. Se kuluu. Näissä on nyt tämä honasjälki hävinnyt ja se on lysmääntynyt ja tämä on pullistunut tämä pusleen vähän. Ja näin käy joka kerta. Ja sen takia nyt kokeillaan tuota toista tyyliä. Ja siitä pitää sanoa, että turbotekniikan kanssa on ollut puhetta tuosta. Sieltä on tullut hyviä näkemyksiä ja ajatuksia. Ja nyt joo. Sitten kokeillaan. Nyt kokeillaan. Joo. Kumminkin uudet osat on tulossa siihen tuota, toiseen. Siis uudet billettipukit. Joo, eli kolmas moottori on tulossa. Joo, niin se saadaan todennäköisesti saada ne pukit tällä viikolla tai sitten ensi viikon alussa. Riippuu siitä toimituksesta varmaan. Eli lohko pitäisi viedä nyt joo. Liekkirenkaita vasten poraukseen ja kyllä. Sitten lähettää linjahonnaukseen. Jep. Sitten tuota takarottaa, kun vähän pyörittää, niin... Jaa, meillä on siellä. Meillä siellä ääni on. Meillä siellä ääni on, hyvin sanottu. Sitten karttaa, niin saa vähän. Joo. Mä olen boori ehtoa puolella. Joo. Okei. Okay. Sitten tota noin, niin se on vähän kaikenlaista. Sitten on lasikuituhommaakin. Sören nyt lupas tehdä uuden setin. Ja... Joo. Toivon mukaan saadaan teipattua. Otetaan nyt videolle, kun tämä video tulee ulos, niin toivottavasti on lasikuitua vettä tässä vehkeessä. Joo, joo. En laittaisi päätä pantiksi, mutta... Mutta on meininki. Joo. On meininki. Sitten tämä takahäkki on, niin tämä on tehnyt tämmösen... Tämä on ollut 45 asteen kulumassa tämä rauta joskus ja nyt se on 90. En tiedä, onko se joku muut. No täältä näkee niin... toisella puolella aika hyvin. Nyt tuota... Sehän ei veny hirveesti, että se liikkuu. No. Että tässä on vähän hommaa. Vetarin nimelet on vähän jo välien puoleiset. Ja... Tää pitää pyörittää nyt. Tämä liikkuu ei tuo ei. Joo. Siinä on vähän hommaa. On siinä vähän kaikenlaista. Painaako se nyt jo? Mitä teette? Korjataan sun jälkeen. Hae nolla tikka. Eikö hauiks kääntää sillä? Ei, tää painaa 14 kilot. Mä en tiedä, täällä, mulla menee kuin puuskutus täällä kameralla. Niin, onks sä kuvaaja? On. Se on mekaniikko. Säästäkää hän riittää. Pöydälle. Joo, tai auto pöydälle. Elää lyöpää. Saa sitten asti. No se on irti. Vahvuomasti. Hitto eteenpäin, se varmaan kamittaa ne vaihekeppi siellä. Onko vaihekeppi irrotettu? On, on. Nytse. Saako taas nostaa vai? Joo. Vielä. Joo. Mitä voitte nostaa? Näin se käy kätevästi. Mitä tuntuu, Patrik, otit vaihelaatikko pois? Aika näppärä tämä vaihelaatikko poistin. Poisti. Mutta nyt rupeaa olemaan lukeet. Laita kamera pois. Seuraavaan vaiheeseen. Mä en oo ikään vetänyt nokkaa momentti. Enkä tehnyt sitä nyttikään, kun osa on jo yli momentissa. Älä nyt, aika hyvin se naksuu. Joo. Joo, se on kyllä, tää on jokkismoottori täysin. Tää on ihan kotkaamalla tehty. Sen ei tarvi pitkään kestää. Joo, mutta tämähän on se, joka kestää. Montako silmälaakereja siellä on ollut? 22. Se on taas alaakin. Varmasti on. Siellä on ollut 1170 astetta lämpöä. Siis levy on halki. Taas. Siellä toinen sininen. Miten, no, saako tuolla kameralla se levää tästä, jos mä pystyisin vähän pahimpia passia? En mä tiedä. Ja mä tiedä, tarviiko saada. Kyllä se, tuosta mä... halaki. Tuosta halaki. Tuosta halaki. Tuolta. Joo, mutta ei muuta kuin vetoja vaan. Onks sä sitä mieltä? Niin mä en tiedä, kun toi toinen vai kolmas kutkin tälle.
Joo, ei, se on hyvä. Siis tälle vuotta. Niin. Kimmerikisa. Se oli ihan ok. Ei ollut sun lonto, kun sitä kytkimme. Ilmeisesti. Ei todellakaan. Onko sieltä tasapää mennessä? Patrick? Meiheli. Mitä? Tasapää meiheli. Tasapää meiheli. Minkä kokoinen? Onko väliä? Iso. Tätä. Ja sitten täällä on tämmöinen. Joo. Hilata öökalaateri. Persäsilmälaateri. Mm. Niissä oli taas pikkuhalkeamia. Joo. Joo, mutta ei oo. Ei aiheuta nyt toimenpiteitä. Mä oon nähty aika paljon. Toinen silmälaateri. Huomattavasti pahempia. Pitempäänkin edenneitä. Otetaan toinen silmälaateri. Onko? Onko se paskana vai? No, rutisoo. Joo. Jaha, täällä ollaan jo edetty. Tähän. Kusin jaloon. Vihkoon. Vihkoon. Tässä näette toimitusjohtajan kuntaisessa ympäristössä. Nahkajakkaras. Nahkajakkaras. Laskee rahoja varmaan. Joo, mä kattelen täällä. Verkkopankki auki. Verkkopankista kattelee. Kyllä tänne vielä varaa on. Ja varaa on vielä. Täällä oli joku avu vai? Sitä, se on... Sieltä se tuli se pikkuräkkäkin kyllä. Yhtäkkiä mulle se pikkuräkkä on. Se on ollut kaikki ne kisat mukaan. Eikä ole. No ei varmasti. Voi muuten olla. On se high performance. It's not this. Joo, ei se tämä on. Mutta tämän näkö. Kyllä niitä on. Joo, se voisi olla tämä. Mm. No, pitääkö ottaa nyt tuota, tilata ruokaa? Ja ruvetaan siirtää noita laitteet osia. Niin. Mulle eka käsiamputaatio. Okei, onko se tuo? Se on tuo jo. Joo. Tää on taas niin kuin mistä kohtaa? No selkärankaa pitkin, 30 senttiä alaspäin. Jaha. Täällä ollaan edetty jo. Tää vaiheeseen, että ruuvaamme lakkia alapäähän kiinni. Vaippaa. Vaippaa. Alapään vaippaa. Tää näyttää hirveän hipoppoolle tuo. Paljon ruoja on piirtä. Pieniä kuppeja paljon. Mä kutsun tää menee. Älä aina tuu. Onko titityytä pöntössä? Miks sä tuut aina kuvaa silloin kun mä tuota niin? Silloin kun sä oot homo. Niin on sikarilla tuota niin nahkajakkaralla. Ja ruotsin juomaa vetää. Mm. En mä tiedä 2000 euron nahkajakkara. Ja tää on hieno. Tuleekohan tästä hieno, kun sinne laitetaan nämä? Tuosta sisäinen kaunia. Niin onko tuo se? Sisäinen kaunia. Joo. Siinä olisi ykkösmoottorista poika purkanut tuota. Kaikki pois. Kaikki pois. Hehkut, siinä on vielä joku hattu päässä. Onko tää niinku jokki? On se kaunis. On se tämäkin kaunis yksilö. Hyväksytty joka keskuokkaan. Hei, jatkamme huomenna. Jatketaan huomenna, joo. Mulla käy vähän kyljellä. Hyvää yötä. Onpa kirkasta maalia! Niin se pelatti noja kesällä. Jaha. Ystäviä. Au! Miten sä, Paavo, ilmaisit sen pikaiset flyygelit? Nopeet flyygelit. Munkin miskalle terveisiä. Niin mikä oli? Se ei sen ryhtiini. Vetääkö se aina nopeet flyygelit? Se vetää aina nopeet flyygelit. Me ollaan maalaamista käyty miskankaan ihan henkevät keskustelukin. Joo. Ne oli herkät. Ne oli herkät. Käytiin vähän näitä perustekniikoita läpi. Joo. Mitä sä maalaat? Maalia. Ei ois arvan. Ei ois. Nostapa takaisin, niin mä vedän tuohon.
Onko tässä nyt se sama, että jos tuota letku ei saa osua hallin lattiaan, niin saa nyt raahaat sitä sepeliä? Ei, mutta se on tää liitiopaikassa. Jaa, okei. Okay. Näyttäis Häkkiseltä aika lesoilta nuo putke. Joo. Oo. Mä oon ite vääntänyt. Ite vääntänyt? Ja rälläkällä teit nuo kirjaimet. Joo. Täällä tehtiin tuota eilen mottia ja sitten mitä otin välyksiä nyt tänään tuota venttiilivälyksiä, niin saadaan vähän tuota sitä siirtää nuo tästä nokka-akselit tuohon toiseen. Käydään katsoa mitä Lasse tekee. Joo. Mikä operaatio täällä? Täällä on operaatio ohjelmoinnin palautus. Mutta mikä? Ohjelmoinnin palautus. Elikkä asiakas otti yhteyttä, että oli leimassa tää sanonut, että ei, tää ihan näin toimi, että sieltä on rajoittimia otettu veksi, niin tuota otti niin yhteyttä, pitää tehdä palautus? Joo, otti yhteyttä, että pitäis saada rajoittimet takaisin, niin kuin kuuluu olla, että onnistuuko meiltä semmoista. Elikkä on siis jonkun muun toimesta ohjelmoitu joskus ja täytyis palauttaa. Lailliseksi. Onko tää laiton vehe? Laiton vehe, pitää palauttaa lailliseksi, joo. Joo. Onko tää on ilmeisesti tää on flex-hommia. Flexi hommia, joo. Mitä tuota... Se on oiva tilaisuus mainostaa. Oiva, kerrassaan. Tuota... Sä oot värkännyt tuolla Flexillä nyt kuinka kauan? Kohta 2 vuotta. 2 vuotta, joo. Hyvin lähellä 2 vuotta. No, onko sulla mitään kerrottavaa siitä? En mä tykkään kyllä. Se on kyllä tukea, että sillä lailla kun asiakas soittaa tämmönen ja tämmönen auto, niin harvoin tarvii sanoa, että joo, että ei onnistu. Niin. Kyllä se on uskaltaa aika hyvin luvata, että tuo auto tänne, niin katot. Joo. Kyllä ja useimmiten OBD. Joo. Onko siellä paljon muuten bentsiä? Kyllä bentsiä jonkun verran. Joo. Jonkun verran, mutta se bentsikin toimii aika hyvin silloin. Ekun löytäminen usein on se vaikein homma. Niin. Ja kyllä ne ekutkin löytyy, tulee auton mallisarjat tutuksi, niin tietää, että mihinkin on tehty missäkin vehkeessä. Joo, joo. Selvä. Selvä. Jaha. Maseratia tämä hanaa. Mikä auto tää on? BMW. Mikä moottori? 35D. 335D? Eikö 35D. Se ensimmäinen on korimalli. Se on korisarja. Mallisarja. Niin. Moottori on 35D. Elikkä N... 57. En oikein ole asiantuntija näiden Bemarin mallisarjojen kanssa, mutta sen verran mä tiedän, että se 535-335, niin se eka numero kertoo sen mallisarjan ja 35 kertoo sen moottorin. Ootko sä ohjelmoinut näitä? Joku sen joo. Ihan tuota höntsäkäyttöön? Joo. Monenlaisia ratasuorittajia. Joo. Paljonko näistä tulee? Niin se on vakiona paljonko? Hyvin vaihtelevasti, näitä on useampaa tehoversiota. Tää on 313 heppäinen vakio. Vakiona? Niin siitä tulee melkein 400. Joo, softalla. Riki main aika. Pirti ja kampessi tota. Joo. Hei, haluatko sä laturin päälle? Suosittelen, mutta katsoppa. Tää ei OBD:stä lue koko softaa. Tää tarjoaa tuota OBD:stä. Tää tarjoaa tuota Virtual Read, eli se vaan lukee tuolta E6 sen sarjanumerot ja sitten hakee serveriltä. Eli netistä vai hakee sopiva softa. Niin, mutta niin. Nyt siinä käy niin, että jos mä kirjoitan sen tänne, niin tässä autossa tulee täysin vakio. Ja nyt sitä on joskus päivitetty, niin me ei saa sitä talteen. Ja se, että me saadaan se talteen, niin me pitää ottaa taas eku pöydälle ja bentsi homma. Mutta sehän on kiva ominaisuus kyllä, että semmonen on. Joo. No joo. Valmistaja on koittanut vähän suojata ja Mätsikki on tehnyt sitten parhaansa, että purkaakseen sitä suojaa. Joo, Igor. Tuliko sä katsoa, kun me ohjelmoin jo? Joo, mä tulin pollerona, että mitä romuja täällä oikein värkätään. Joo, niin sun pihalla. Niin sitten pojat rupes kyselemään, että mitä ihmettä. Että kuka sä oot? Mä asun tässä näin ja kaikki mitä ympärillä näet, mä omistan. No ei oo häävit. Ei oo. No sikaarit Paavon taskussakin on tehty. Joo. No vaatteekin mikä on Paavon päällä. Ne on itse asiassa melkein kaikki. No lähtökohtaisesti mun. Tää ei oo ilmastointia rintterissä. Tai sitä tikkilangan työnnät niistä männäreistä, niin siitä sä tiit. Niin tän jälkeen sä teet sitten softan siihen, näppäilet muutokset ja sitten eku takas paikoille. Noin vaan.
Semmosta se on. Semmosta se on. Muutama sata oot tehnyt tätä ihan vähäistä aikaa. Joo. Jaha, täällä on edetty tähän. Ite Dressman. Täällä on varovasti, kun emäntä sanoo, että näillä ei oo asiaa halliin. Joo. Mutta en mä oikein oo hallissa, mä oon siellä pihalla. Ei, sä oot periaatteessa vähän niinku... Nyt sä oot pihan puolella jo. Joo. On siistit putket, mutta nää on niin kirkkaat, että näyttää eri väriseltä. Nyt on parempi. Erilaisen työkalu. Minkälaisen? En mä tiiä. No. Hainko mä vaan niinku yksi työkalu kerrallaan tuolla? Yksitellen mä oikein keksin muuta. Minkälainen on sun mielestä lämpötila nyt? Jäykkä. Oi jäykkä lämpö. Tää on turhan lämmin kyllä. Vasena RST-tiilin custom made eturautaa tähän. Tähän linkkariin? Joo. Onneksi tää on puoli, joka ei jää näkyviin, koska tää on läpimätä. Ei läpimätä, mutta... Melko mätä. Melko... Pääsitkö vähän nostaa sitä rautaa siitä? Pääsen. Nostapa vähän sitä. Nopeat flyykelit ei oo ihan semmonen niinkö... No kyllä, ne on aivan hyvät. Joo. Vähän tuota ne... Olisiko se M6-sit? Ruuvit. M6-sit ruuvit? Joo. Onko reikää? Eikö me tuo laitetaan alle tuohon? Laitetaan joku suuraa tämä tähän. Mun mielestä se on hienompi, jos siinä on se musta ympärillä. Ehkä se on. Mun mielestä se on hienompi. Se on kivempi. Mitä? Liikkuuko tuossa ohjauspyörä alaspäin? Automaattisesti. Tuleeko hieno? Mikä? No tästä linkkarista. Katotaan. On hieno. Ajattelit, että... Mä en tuota ohjaa, mä en tiedä mikä siellä tuolla takana. Kamittaa, niin mä työnsin vain menee. Joo, niin... Peilihän se siellä. Jaha, täällä on ilmeisesti laitettu imuri päälle. Joo, laittiin pikku muhallut päälle. Ei jää niin tähän kammioon, kato leijalleen se. Pöly. Eikö oo säskiä? Ei oo niitäkään. Jaha, mitäs täällä syntyy? Noloppuja. Noloppuja? Noloppujapa noloppuja. Niin sä et tota edes juhannuksena tuota lumoniteen voi päästä. Koko ajan. On niin pimiä. 700 karkiasti. Tämähän on karkia hommo. Niin sä otat vielä sen tuota... Tavaraa on vielä. Tavaraa on vielä. Tällä ärsyttävästi. Pikkuhiljaa rupeaa. Järki lähtee. Ei olisi lähtenyt, jos olisi. Nyt siellä on vaihelaatikko jo. Mä vaihdan kohta McLarenille. Oh. McLarenille? No, tästä mä en usko, että sä pääsit ihan näillä. Katsotaanpa jo, ei kukaan tuli. Ilmiö. Mauri! Voi. Meni piiloon. Meni piiloon tonne Villenpäin. Terve Mauri. Meni olla kauan vai tulla käymään vai? Ei kyllä mä ajattelin olla tonne. Se tulee heti kun hommat on valmiina. Niin. Sitten sanoi, että joo, kyllä mä ajattelin olla. Joo, kyllä. Meidän tuossa kyllä Paulin tekemässä. Joo, niin oli. On tässä vähän vielä. Mitä se tekee? Kääntää Saksaa. Minkä tähden? Opiskelua. Opiskelua? Niin tässä? Moottoritekniikkaa. Joo. Opiskelua. Mikä on tähtäimessä? Teemme voitto Suomessa. Okei. Vai mitä sä kysyit? Mikä toimenpide on tällä hetkellä menossa? Niin, se oli vähän tarkentaa. Joo. Tulkkaaminen. Tulkkaaminen.
kaasupolkimen progressiivisuutta halutaan muuttaa ja nyt varmistetaan sitä, että tuo kaasu, että oli vähän semmoinen arvelus, että puolessa välissä painaa niin kuin puolet liikkeestä, niin se näyttäisi jo 100%. Niin. Mutta se on eri tieto kuin se, mikä sieltä tulee. Mutta mä tuota saksankielistä valikoista Starista etin niitä, missä on kaikki se niin kuin varsinainen tieto siitä polkimelta. Okei. Mikä mättä. Niin mulla on tässä tämmönen... Niin Lasse on mukana sitten, isompi Lasse, vaan tuota kieliosaajana. Se osaa mitä vaan tarvitaan, se on semmonen mies, tämä mies. Joo, selvä. Niin paksumpi kun lähtee Norjaan. Olemmekin edenneet jo tähän vaiheeseen. Joo. Mihin vaiheeseen ollaan saavuttu? Vettä koneensa kaadettaamaan. Paskana oleva perä on kiinni. Joo. Ilman öljyä. Paskana olevassa takakelkassa. Joo. Eihän oo. Hei, se ei oo itse asiassa nyt paskana tuon takakelkassa. Se on vähän kierrottu autossa. Joo. Hei, meidän vika. Ei oo meidän vika? Ei. Kenen vika se on? Teemu vika. Norjalaisten. Norjalaisten. Se me nostelee. Oli se, joka oli ajattelut ne keltaiset tiput sinne. Niin joo! Lippumiehen vika. Eikö lippujen aiheuttaja? Jaa! Se jännäkön ajaa siellä. Miten sattuu? Aivan päin perse. Nyt terve, otin tämän johtajan roolin tässä. Joo. Se mulle niin sopii. Komento. Täältä pakkua. Vähän esille kuule. Joo, se on vähän huono. Ei yllättänyt yhtään. Joo, saa nähdä miten nokat on ajoitettu. Nyt on mielenkiintoista, kun noin lähelle. Onpa äksyksärveä. Joo. Klemmarin pultti on poikki, joo. Mutta klemmari ei lähde irti. Ei. Kerropa miten tämä olisi mahdollista. No onko siitä vaan kanta katkennut? No tuolla on tuollainen 2 sentin pätkä tuolla lattialla, ettei nyt ei ole kanta. Joko lähtee? Mitä mun ratti? Tää rattia tarvitsee. Ei, mutta ajaa. Oliko se suutin putki vai? Se paluulet. Paluulet. Se ei olekaan vuotanut ennen. Mutta ei pitäisi kampea pennullisuun paikalla. Vielä semmonen juttu, että me teemme seuraavaksi sitten meidän katsojien autosta tai katsojien naapurin autosta tai katsojan pomon autosta tai ihan mitä vaan. Car Vertical raportin, eli laitapas tuonne kommenttikenttään auton rekisterinumero, jonka haluat, että tsekataan, nakkaa sinne vaikka brekkarinumero. Ja mikä auto kyseessä? Katsotaan se seuraavaksi sitten. Jos siinä on katsottavaa, nimenomaan. Ja sitten jos siellä on 1200 kommenttia, niin ei ihan kaikkia mene läpi, mutta poimitaan sieltä herkullisimmat. Kyllä, just näin. Hyvä.